Hei, kovasti tervetuloa tutustumaan hermostoon ja ylisukupolvisiin käytösmalleihin ja kaikkeen siihen liittyvään. Mä pidän nyt tämmöisen 3 miniluennon sarjan aiheista, mitkä liittyy aivan olennaisesti hermostotyöskentelyyn ja ylisukupolvisen trauman käsittelyyn. Ja nyt ensimmäisenä hypätään se kroonisen häpeän pariin ja koitetaan ymmärtää sitä ja ymmärtää ennen kaikkea, että miten sitä puretaan nautinnon ja yhteyden kautta. Ei sen kuuluisan itsekurin. Eli häpeän tuolla puolen. Mikä on se tie nautintoon ja yhteyteen? Tämä oli kovasti aiheena samainen aihe tuolla Oxfordissa maailman suurimmassa traumakonferenssissa, missä oli muutama viikko sitten, ja siellä sai vahvistusta hirveästi sille tavallaan omalle kokemukselle, ymmärrykselle ja tietysti myös paljon uutta tietoa, mitä avataan tuolla neurotransformaation valmennuksessa sitten enemmän, mutta nyt tämmöinen pieni tavallaan aloitusluento tähän aiheeseen, joka koskettaa meitä niin paljon ja ei ehkä aina edes ymmärretä, mikä siellä meitä oikeastaan tässä elämässä liikuttaa. Mikä meitä saa ikään kuin uhraamaan koko elämän hyväksynnän hakemiselle. Ja tämä yhteiskunta on hyvin naamioinut sen niin kuin voittamisen tarpeen, suorittamisen, just hyväksynnän hakemisen, oli se sitten ulkonäöllä, rahalla, statussymboleilla, millä vaan, tai vaan sitten sillä itsensä hylkäämisellä ja kaikille muille tekemisellä, niin se on saanut sen, ne kuulostaa oikein hyvältä. Näitä asioita, mitkä itse asiassa on sitä valtavaa itsensä hylkäämistä eikä elämää ollenkaan, niin näitä kannatellaan kovasti tässä yhteiskunnassa. Eli ylisukupolvinen hylkäämisen trauma ja krooninen häpeä on riittämättömyyden ohjelmointi kehossamme. Ja käydään vähän häpeää myös läpi tunteena, mitä se tarkoittaa, se krooninen häpeä, ja mitä sitten on ihan terve häpeä. Mutta se häpeän ohjelmointi on sitä, eli ihan vaan tunteena, älä vie liikaa tilaa, älä tunne liikaa, sun tunteet on vääränlaisia, tietyt tunteet hyväksytään, viha ei ole sallittua, pitäisi hymyillä, isot pojat ei itke. Kaikenlaisia meille kerrotaan ja siihen liittyy myös paljon se, että meillä ei vaan kollektiivisesti ole tunneälyä. Mä voisin käyttää ihan sanaa tunnevamma niin Suomessa kuin globaalisti. Ei meillä ole siitä tavallaan ymmärrystä, koska meitä tunteita on niin kauan vähätelty, pidetty naisten juttuna, kehotettu vaan arvostamaan järkeä ja tunteet on ikään kuin esteenä sen järjen käyttämiseen. Vaikka oikeastihan, kun me eletään siellä linjautuneena intuitiossa, niin kaikki osa-alueet meitä, se mieli, järki, sielu, meidän tunteet, kaikki on linjautuneena ja silloin tämä elämä ei vie sellaista energiaa ja silloin se elämä oikeasti tuntuu hyvältä ja me pystytään myös elämään tällä muita varten sitten oikeasti, mutta ei itseämme uhraten, eli myös meille on tilaa. Mutta älä näy. No saa lapsi näkyä, mutta ei kuulua mielellään ja älä halua mitään. Kyllä mulle riittää. Enhän mä etän enempää. Ottakaa te muut vaan. Ja älä lepää ennen kuin olet ansainnut. Täällä on, se on niin järkyttävät määrät, mitä tämä tavallaan levon mahdottomuus, levon ansaitseminen vasta sen jälkeen, kun tuntee olevansa riittävä, vasta kun on saavuttanut jotain, mitä varmaan edes tiedä, mitä oikeasti yrittää saavuttaa, niin se määrä sairaslomia, psyykkisiä, fyysisiä oireita ja sairauksia, niin syrjäytymistä, masennusta, burnoutteja, neuroepätyypillistä, tai mitä kutsutaan neuroepätyypillisyydeksi, niin näitä
Se on valtava kustannus yhteiskunnalle ja oikeasti myös pitää meitä kaikkia semmoisessa hätätilassa. Eli tämän hintaa ei ikään kuin edes pysty laskemaan, mitä se tarkoittaa ihan euroissa, mutta ennen kaikkea paljon tärkeämpi asia, mitä se maksaa meidän jokaisen elämälle, tämä häpeän ohjelmointi. Missä meidän omat tarpeet menee, jää sen tarpeen tulla hyväksytyksi ikään kuin jälkeen. Joo, ja mitä tämä ohjelmointi tarkoittaa on... Tämä kuvaa sitä loistavasti. Meillä on semmoinen käsitys ja semmoinen, niin kuin, se tuntuu siltä, että me ollaan ikään kuin ohjaksissa tämän meidän tietoisen mielen kautta. Mutta sehän ei ole ollenkaan se, mitä tapahtuu. Eli me ei päättämällä, järkeilemällä, ymmärtämällä, me ei voida muuttaa meidän tiedostamatonta. Tiedostaminen on alku ja se meidän tietoisen mieli ymmärtää asioita. Esimerkiksi sen asian tai asettaa sen kysymyksen, miksi minä vaikka kulutan itseni loppuun? Miksi minä jatkuvasti haen hyväksyntää ihmisiltä, jotka ei sitä mulle voi antaa? Miksi minä en uskalla mennä niitä mun unelmia kohti? Miksi minä toistan samoja kaavoja elämässä? Miksi minun elämä alkaa itse asiassa muistuttaa vanhempieni elämää, vaikka vannoin etten samoja asioita toista? Vastauksena on toi tiedostamaton mielisemme. Tietoinen osa meistä on lähinnä tämä etuotsalohko, jossa meidän kognitiivinen mieli, meidän harkinta asuu. Se, mikä olisi hyvä olla johdossa kuitenkin enemmän aikaa, koska toi tiedostamaton mieli, se on meidän keho ja aivojen niitä muita osia, meidän implisiittinen kehollinen muisti liittyy siihen. Ja siellä on meidän myös tunnekeskus. Ja se on se, joka vastaa meidän selviämisestä. Ja silloin kun keho on sitä mieltä, kun se muistaa jotain, jonkun triggerin, jonkun tilanteen, tapahtuman, ihmisen, hajun, minkä tahansa ikään kuin aistimuksen kautta, muiston kautta, niin silloin meidän se selviytymisjärjestelmä lyö helposti päälle ja silloin se meidän tunnekeskus, se reaktiivinen puoli meistä lähtee johtamaan. Ja paljon useammat kuin ymmärtääkään, lähes kaikki, elää enemmän tai vähemmän tämän tiedostamattoman ohjelmoinnin johtamana. Jos näin ei olisi, niin meistä ei varmaan yksikään polttaisi tupakkaa, lihoisi, pysyisi aina päätöksissään, ei sietäisi huonoa kohtelua, niin kuin pystyisi tavoittelemaan asioita. Mutta kun me ei voida muuttaa, muutoksia yleensä tehdään sellaisen valtavan itseruoskinnan ja itsekurin kautta. Joskus se onnistuu niinkin, mutta usein se sitten romahtaa muita elämän osa-alueita ja tuntuu äärimmäisen raskaalta. Mutta semmoinen helpompi tie tähän muutokseen on sitten ymmärtää, miten meidän järjestelmä toimii ja miten me pystytään meidän tietoisen mielen kautta tekemään ikään kuin yhteistyötä tuon tiedostamattoman puolen kanssa. Se onkin miniluento, mennään, saa nähdä miten onnistuu. Minä olen vähän pitkä puhuja. Mutta joo, mitä on ylisukupolvinen ohjelmointi? Eli meissä toimii sukupolvien ketjussa siirtynyt hermostollinen ohjelma, joka opettaa, että rakkaus, lepo, nautinto täytyy ansaita. Ja tämä on epigeneettinen koodi, joka on varmistanut selviämisen. Jos me mietitään vaikka Suomen historiaa siitä, kuinka me ollaan Ruotsin, Venäjän vallan alla jouduttu ikään kuin semmoiseen asemaan, että meidän on pitänyt totella, meidän on pitänyt parempi ollut painaa pää alas, olla ahkera, saada siitä kiitosta, maksaa sotavelat, saada siitä kiitosta. Edelleen Suomi musta tuntuu semmoiselta kansalta, joka vaan janoaa kiitosta ja ollaan aivan innoissaan, kun meidät jossain mainitaan, niin silloin on parempi juosta torille. Eli jotenkin tuntuu, että se vaan semmoinen tavallaan
pikkuveljen sisaren asema on vaan siellä olemassa edelleen semmoisena, että haluaa sitä ja se on sitä hyväksyntää ja se malli on meissä kaikissa. Ennen kuin me päästään ikään kuin ohjelmoimaan uudelleen se ja aletaan elää itsellemme. Se ei tarkoita sitä, että se itsekkyys ja itserakkaus on sitä, että muut voi talloa alleen, vaan sitä, että me voidaan elää yhteisössä ei vähemmän arvoisena kuin muut, vaan samanarvoisena. Mutta useat meistä ei koe itseään yhtä arvokkaana muut, vaan siellä on hyvin semmoinen hiljainen tai aika äänekäskin ikään kuin se ajatus ja tieto, kehollinen ymmärrys meissä, että meissä on jotain väärää. Me ei voida olla rakastettavia ennen kuin me ollaan tehty tarpeeksi. Joskus se tietenkin menee sitten sille semmoisen niin kuin sen oman itsensä ylikorostamiseen, joka on sitten toinen puoli tästä. Vähän niin kuin kolikon toinen puoli, että se häpeä naamiutuu semmoiseen itsensä ylikorostamiseen. Mutta nyt ei puhuta persoonallisuushäiriöistä, vaan tästä ylisukupolvisesta häpeästä ja miten me sitä voidaan purkaa. Ei ajattelemalla, että meidän pitäisi olla parempia, vaan että me ollaan riittäviä. Ja se on tunne, eikä pelkkä ymmärrys. Eli tavallaan jos mietitään tällä, että tämä on ohjelmointi ja se meidän kokemus vaikka pienenä, että jos me ollaan vaikka koettu, että näkyväksi tuleminen on vaaraa ja hiljaisena oleminen on turvallista, mutta silti, koska me ei olla, jos ei ole kokemusta siitä, että minä riitän ja olen just oikeanlainen, tulen kuulluksi, nähdyksi, hyväksytyksi omana itsenä, niin sitten sitä tunnetta, sitä hyväksytyksi tulemiseksi, jahdataan vaikka koko elämä. Mikään muu ei voi selittää sitä, että yleensä ihan tyhjän perässä juosten me poltetaan itsemme kerta kaikkiaan loppuun. Vanhetaan liian aikaisin, sairastutaan, ei eletä sitä elämää ollenkaan. Ja haetaan sitten sitä hyvää oloa, säätelyä jostain, mistä saadaan dopamiinipiikkejä. Se voi olla kaikkea alkoholista, jonkin, työnarkomania, mikä se ikinä onkaan. Se on ohjelmointi, se ei ole tunne, se ei ole ajatus, vaan se on hermoston automaattinen järjestelmä. Se on syntynyt ajasta, milloin piti sopeutua, ettei joutu hylätyksi. Nyt se vaan toimii sillä vanhalla versiolla, vaikka ympäristö on muuttunut. Ja sitten tosiaan, kun silloin tämmöisessä, jos se tilanne on se, että siellä on koko ajan se, mikä kun hermosto huutaa vaaraa, hermosto huutaa, että sä et riitä siltikään ja saa ehkä ihan hetkittäisiä niin kuin riittämyyden kokemuksia silloin, kun on aivan mennyt niillä höyryillä. Niin se vaan polttaa sen meidän kehon loppuun, koska se on ylikulutustila. Mä selitän kohta, miten se on ylikulutustila ja miten meidän keho pysyy tämmöisessä tilassa myös aliravittuna, yleensä nesteytettynä. Tietenkin lepo ei käy laatuun myöskään tässä vasta sitten, kun se on ansaittu. Ja jos silloinkaan pystyy nukkua, uniongelmat on aika yleisiä. Ja se ei johdu siitä, että joku olisi huono nukkuja, vaan se johtuu siitä, että keho ei uskalla levätä. Koska voi olla, että ei ole vaan vielä tehnyt tarpeeksi. Ja sitten herää aamulla miettimään, että no niin, mitäs minä tänään sitten puuhaisin. Ja sitten vapaapäivänä tuntuu se valtava levottomuus, vaikka sitä on otettuko kuuta nousevaa, niin täytyy siihenkin laskeutua pitkään. Ja sitten tietenkin loman jälkeen ennen kuin loma päättyykään, niin alkaa pyöriä jo ajatus siitä, että mitä se arki taas tuokaa. Ja tämä kortisoli, kiire, on myös valtavan koukuttavia riippuvuutta aiheuttamia ihan itsessään. Koska monesti se meidän merkitys myös liittyy siihen. Ja se häpeä ei syntynyt virheestä, vaan se syntyi siitä, ettei saanut olla oma itsensä. Se ei syntynyt siitä, ettei ollut vääränlainen, vaan se oma itsensä tuntui ympäristöstä vaaralliselta. Ja yleensä siellä on vaan semmoinen niin kuin suojeluhalu esimerkiksi vanhemmilta, jotka on rakastaneet meitä sillä kyvyllä, kun heitä on silloin ollut. Se, mikä on kapasiteetti säätelyn, kannatteluun. Vai onko parempi opettaa, että ei kyllä, kiltit tytöt vaan hymyilee ja on hiljaa.
Ei ne haasta ketään. Ei isot pojatkaan, ei itke eikä pienetkään. Ei saa kiukutella me omaan huoneeseen, meidät erotetaan laumasta. Ja silloin se rakkaus alkaa tuntumaan ehdolliselta ja häpeästä tulee sen hinta. Ja se on krooninen häpeä, joka tuntuu kehossa semmosena, että mä oon vaan vääränlainen ja riittämätön. Ja äkkiä se tuntuu myös semmoisena vierautena omassa kehossa. Ja meidät on opetettu ansaitsemaan lepo, vaikka se on ihmisyyden perusoikeus. Meille kerrotaan, että meidän pitää tehdä hirveästi töitä, jotta me pärjätään ja menestytään ja sitä kunnioitetaan. Että nyt se siellä taas paiskii eikä ikinä pysää. Se on kyllä semmoinen, että sillä on aina jotain puuhaa. Kuulostaako tutulta ja kuulostaako kehulta? Kyllä mä oon niitä ainakin saanut läpi elämäni. Tanja on kova tyttö puuhaamaan juttuja. Kun en pystynyt pysähtymään. No siitä on muutama masennus, konkurssi, rikki mennyt selkä, valtava ylipaino. Mitäs siitä on niin paljon hintaa maksettu, että niin ihmissuhteissa, rahassa, terveydessä, mielenterveydessä, elämänlaadussa, kaikessa. Joo. Mutta mitä se häpeä on sitten? Onko se tunne vai hermostollinen tila? No se on oikeastaan molemmat. Terve häpeä on semmoinen, joka ohjaa yhteyteen, vastuuseen ja empatiaan. Ja silloin jos meillä on semmoinen mahtava tilanne, että me eletään niin sanotussa rest and digest tilassa, silloin kun meidän keho ei ole traumatisoitunut, tai hermosto ei ole sillä traumatisoitunut, että se pystyy siirtymään silloin, kun ei ole uhkaa oikeasti, semmoisen ventraalin vagaaliseen tilaan, jossa me voidaan tuntea meidän tunteita semmoisena kuin ne on ja ymmärretään myös, että ne on vain viestejä meille. Ei totuuksia, ei tuomioita eikä mitään. Ja silloin kun siinä tilassa häpeää tuntee, niin se on oikeastaan vaan, tunnen häpeää, olenko tehnyt jotain, esimerkiksi loukannut jotain ihmistä, olenko tehnyt jotain, mitä mun pitää korjata, pyytää anteeksi, jotta yhteys ei katkea. Terve häpeä ei ole sen kummempaa. Mutta koska meillä on oikeastaan, en ole tavannut ihmistä juurikaan, jolla ei olisi tätä kroonista häpeää, koska se syntyy yhteydessä hylkäämisen traumaan. Ja se krooninen häpeä on hermoston tila. Se ei ole enää tunne, vaan se on se, missä yhteys on katkennut itseen, koska itse ei ole oikeanlainen. Sitä pitää muuttaa, sitä pitää parantaa. Ja pitää todistaa kaikille muille, että kyllä mä riitän joskus ainakin. Ja se on suojausmekanismi. Se ei ole virhe. Sekään ei kerro, että meissä on mitään vikana, vaan se on ihan oikea reaktio siihen, missä silloin varhaislapsuudessa se kokemus, ihan ennen kuin meidän tietoinen muisti on kehittynyt, ja tämä on sukupolvelta toiselle siirtyvä tunne. Niin kun se meidän elon jääminen vaarantuu sen takia, tai se on tunne siitä vaarantumisesta, sen takia, että me ei saada emotionaalista kannattelua ja meidät pakotetaan liian aikaisin yrittämään säädellä omia tunteita niin aikaisin, että meillä ei ole biologista kykyä siinä vaiheessa tehdä sitä. Yksi hirvittävä asia on nämä vaikka unikoulut, missä lapsi jätetään nukkumaan yksin, että sen pitää oppia yksin säätelemään itseään. Se on todella hirvittävä ja sairas malli, mikä ei ymmärrä ollenkaan, miten lapsen aivot kehittyy. Sen, että siellä ei ole kapasiteettia itsesäätelyn. Siinä vaiheessa, kun lapsi lopettaa silloin itkemästä, niin hän on siirtynyt täysin dissosiatiiviseen tilaan. Keho on ymmärtänyt, että se itkeminen ei auta, joten siirrytään säästämään energiaa ja lapsen on pakko katkaista keho-mieli-yhteys.
Ja lapsi lähtee myös reagoimaan tähän monella tavalla. Siellä voi olla sitä kiukuttelua, erilaisia tietenkin ihan samanlaisia stressioireita kuin aikuisilla, mutta niitä ajatellaan jollain lapsen sairauksina. Tai sitten se lapsi vaan hiljenee, muuttuu täysin säyseäksi, kiltiksi, tottelevaiseksi. Terve lapsi kiukuttelee, näyttää tunteitaan, mutta myös kykenee yhteyteen ja yhteissäätelyyn. Mutta se häpeä syntyy silloin, kun yhteys on vaarassa tai se on ehdollista. Ja terve vastaa krooninen häpeä. Terve häpeä kertoo, ehkä tein väärin. Se ei edes vielä kerro sitä, että varmasti teit väärin. Krooninen häpeä rakentaa kokemuksen, olen vääränlainen ja minun täytyy ansaita. Tähän liittyy myös ne, että ne häpeän kokemukset vaikka siitä. Mä muistan mulla vaikka teininä olin hevostyttö ja sitten siellä muistan yhdessä tilanteessa, missä oli joku aika kuuluisa valmentaja ja se kertoi jonkun hauska jutun ja mä jotenkin, vaikka sattumoisin oltiin tallilla, mutta mä jotenkin nauroin tosi oudosti ja hirnahdin ja muistan kaikkien ympärillä olevien katseet, jotka kummistuneena kääntyi muuhun. Ja tämä hetki vaivasi mua vuosia. Vuosia mä ajattelin, niin kuin se palasi semmoisena, että poski alkoi oikein punottaa, koska se oli niin suuri häpeä. Mutta siinä, koska silloin, kun siellä on alla se krooninen häpeä, hylkäämisen trauma, niin se häpeä myös kertoo sitä, että jos nyt tämä nousee, niin mut hylätään. Se yhdistyy aivan siihen lapsuuden kokemukseen siitä, kun emotionaalinen yhteys on katkennut vanhempien kanssa, joilla ei ole säätelykykyä, joilla ei ole sitä emotionaalista älykkyyttä kannatella lasta. Eli se ei tarvitse sitä, että lapsi on hylätty ja jätetty aina yksin, vaikka puhuinkin siitä unikoulusta. Mutta se vaan riittää, että aikuinen lähtee hyvin aikaisessa vaiheessa ikään kuin ei hyväksy lapsen tunteita. Se jopa aiheuttaa hylkäämisen traumaan, jos lapsen tunteita ei sallita, vaan niitä yritetään aina piristää tai ohjata huomiota muualle, jos lapsi yrittää ilmaista jotain. Ja sitä ei oteta vastaan, sille ei tehdä tilaa. Jos tätäkin jatkuu aina, niin lapsi vaan kuulee ja oppii sen, että ei, tämä ei ole ok, mun pitää käyttäytyä näin. Koska mitä tästä syntyy on se, että kun hylkääminen jollain tasolla tapahtuu lapselle, oli se emotionaalisella tai sitten ihan kokonaan tavalla, joka aiheuttaa ihan kehityksellistä traumaa, niin se lapsi ei ikinä lähde hakemaan syytä muualta. Ja tämä ei ole tietoista toimintaa, vaan automaattinen reaktio siihen, että miten mä lähden muokkaamaan itseä liittyy meidän vaan siihen niin kuin lauma-eläimen olemukseen. Muokataan itseämme niin kauan, että yritetään varmistaa sillä, että minun tarpeet tulee täytettyä, mä saan ruokaa, lämpöä, läheisyyttä, millä tavalla tahansa. Ja lapsi hylkää itsensä saadakseen niitä, koska ihmislapsi kuolee, jos se hylätään. Tämä on elon jäämistaistelua siinä vaiheessa. Ja se taistelu jää meissä päälle, koska se on myös piilevä tila, joka on meidän hermostossa. Niin ei me ymmärretä, mutta se vääristää myös suhteet meidän tunteisiin ja esimerkiksi siihen häpeään. Esimerkiksi kun puhuin siitä hirnahduksesta, silloin kun se tapahtuu ja siellä on ihminen, jolla on terve itsetunto, ei ole kokemusta siitä, että mä oon vääränlainen ja riittävä, joka ei koko ajan tarvitse todistaa muille, että hei, kyllä mä riitän, kyllä mä oon. Niin semmoiset pikkuhirnahdukset ja muut, niin ei ne ole mitään. Ne vaan koitetaan naurulla, että no, olipa sassu nauru. Tai saattaa hieman punastua, mutta se ei määritä koko olemusta. Et ehkä mä en naura enää koskaan. Tai ehkä mä en mene tallille enää ikinä, kun ne ajattelee, että mä oon joku ihme hirnu, vaikka siellä on hevosiakin. No joo, terve häpeä rakentaa yhteyttä, krooninen häpeä katkaisee sen, ja se on se valtava ero. Eli häpeä itsessään ei ole millään lailla vääränlainen. On joskus kuullut, että joku puhuu siitä tunteiden syöpänä, ei se ole, mutta siellä suojaustilassa, traumatisoituneessa hermostossa se on. Anteeksi. Joo, ja tähän pääsenkin. Krooninen häpeä syntyy siitä ylisukupolvisesta jatkumosta. Ja siellä on tämä hylkäämisen trauma, joka aiheuttaa sen, että lapsi kokee, että minussa on jotain väärää, kun mä en kelpaa tämmöisen. Ja se rakkaus on silloin myös koettu ehdolliseksi.
puhutaan tästä tuossa seuraavassa miniluennossa lisää, eli kiintymysmalleista, turvattomista ja erityisesti keskitytään siinä, miten ansaitaan turvallinen kiinnittymismalli. Ja näin me myös kopioidaan ja omaksutaan semmoisia selviytymisen malleja, jotka estää yhteyttä. Miellyttäminen, yliyrittäminen, vetäytyminen, yliitsenäisyys. Ja näitä lista on valtavan pitkä. Kun tämän mekaniikan ymmärtää, niin alkaa huomata niitä itsessään ja alkaa myös huomata muissa. Ja se antaa myös yleensä paljon niin kuin myötätuntoa, ymmärrystä siihen. Se ei tarkoita, että kaikkea tarvitsee antaa aina anteeksi, mitä on tapahtunut, mutta ymmärrys ei vaadi sitä. Ja se ennen kaikkea antaa sen vapautuksen siitä, että ei musta ollutkaan koskaan mitään vikaa. Mä oon just oikeanlainen tällaisena, minuna. Ja se häpeä suojannut sen avulla me ollaan varmistettu sitä, että mä riitän edes sen verran, että mulle annetaan ruokaa, mua suojataan ja ehkä ei hylätä. Mutta se jää päälle, kun me ei opita tulemaan näkyväksi turvassa. Edelleen, ja se johtaa myös siihen, että me kannetaan valtavaa määrää naamioita. Naamioita, millä me yritetään, koska sille meidän autenttiselle itselle ei ole ikinä ollut turvallista näkyä. Se krooninen häpeä on rakkauden vääristynyt muoto, joka syntyy, kun yhteys ei ollut turvallista. Jos minua ei hyväksytty sellaisena kuin olen, opin ansaitsemaan sen olemalla vähän vähemmän minä. Tämä on minusta hyvä määritelmä krooniseen häpeään. Ja mitä se krooninen häpeä sitten tekee meissä? Se supistaa, hengitys jää pinnalliseksi, matalaksi. Nautinto, luovuus, yhteys katoaa. Se meidän luovuus, se meidän innovatiivisuus, se ikään kuin liittyy enemmän siihen suojaamiseen. Mietitään, miten meidän isommat innovaatiot syntyy sodan, puolustautumisen tai hyökkäämisen takia. Mutta mihin me päästäänkään silloin, kun meillä oikeasti on se ihmisen aivan rajaton luomisen voima täydessä kapasiteetissa ja se syntyy sieltä turvasta. Miten me pystyttäisiin ratkaisemaan näitä ongelmia, mitä tämä kollektiivinen globaali suojaustilassa eläminen aiheuttaa. Ajattelu kapentuu, mä en ansaitse. Tämä ajattelu myös kaventaa, aiheuttaa rasismia, aiheuttaa polarisoitumista, aiheuttaa epäluuloa, koska koko ajan suojataan. Ja tämä myös vähentää myötätuntoa ja empatiakykyä. Ihan jo sen takia, että meillä ei ole pääsyä niihin hormoneihin ja välittäjäaineisiin, kuten oksitosiiniin, seratoniiniin, mitä me tarvitaan vaikka empatian syntymiseen. Ja koska siinä suojaustilassa meidän kuuluukin olla enemmän itsekkäitä. Ei se ole yhden suusta kuultu, että miten tämä maailma on näin itsekäs. No siten, että me elämme jatkuvassa häpeässä ja suojaustilassa. Ja ne rakkaus, ilon läsnäolo tuntuu liian vaarallisilta ja meillä ei ikään kuin ole myöskään niihin pääsyä. Me jatkuvasti murehditaan menneisyyttä, huolehditaan tulevaisuudessa. Se läsnäolon hetki, mikä on se ventraali, vagaalinen, rest and digest -tila. Se on harvinainen, jos ollenkaan. Ja meillä ei ole myöskin, meidän keho-mieli-yhteys on katkenut siinä määrin, että meidän pitää hakea niin kuin voimakkaita kokemuksia. Etsitään sitä rakkautta, mikä on oikeasti traumabondi, mikä on noissa elokuvissa, mikä ei ole todellista. Me ei pystytä ottamaan itse asiassa rakkautta yleensä vastaan, koska me ei pystytä rakastamaan itseämmekään, koska me ollaan vääränlaisia. Sitä tämä krooninen häpeä aiheuttaa. Ilo, me suojaudutaan ja meillä edelleenkään ei ole kehossa tarpeeksi niitä hormoneja, välittäjäaineita, niitä kemikaaleja, mitä tarvitaan vaikka ilon, onnellisuuden, rauhan, turvan tuntemiseen ja siihen myötätuntoon. Koska selviytymistilassa kortisoli, adrenaliini, non-adrenaliini on aina meidän kehon prioriteetti. Meidän kehon tehtävä on pitää meitä hengissä. Sitä ei niinkään kiinnosta se, ollaanko me onnellisia. Ja se, mitä tapahtuu, on tuossa toi kuva, 80%
viestinnästä kulkee aivoihin kehosta, ei toisinpäin. Eli meidän aivot ei todellakaan päätä, mitä tapahtuu, miten meidän keho reagoi, vaan se vaan reagoi ihan siihen, mitä ulkopuolella aistetaan ja siihen, sen todellisuuden mukaan, mikä on sen käsitys. Ja tässä vielä, mitä se tarkoittaa, se emotionaalinen hylkäämisen trauma, missä se asuu se krooninen häpeä myös. Se on keskeytynyt energian poistuma, eli se on varastoitunutta selviämisenergiaa meille. Se on emotionaalinen trauma. Se ei, niin kuin tässä näkyy tämä katkoviiva, niin se ei purkanut meistä pois. Ei sillä tavalla, että kun vaikka leijona saalistaa jotain kaurista ja se ei saakaan sitä kiinni, niin se purkaantuu. Tai se loppuu joka tapauksessa, jos se leijona saa sen kiinni. Mutta se purkautuu ja sitten se jatkaa elämää, se ravistelee itteensä, purkkaa sen lopun energian ja kaikki on hyvin. Se ei traumatisoidu emotionaalisesti. Mutta tämä emotionaalinen trauma, jonka polvet on niitä ylisukupolvisia, joka me lähdetään kokemaan lapsuudessa ja yleensä se elettävä elämä ikään kuin vahvistaa sitä. Niin se aiheuttaa sen, että se jää muistoksi meidän sisälle. Se on se on miten meidän keho oppii myös. Se on sama mekaniikka, mutta se hylkäämisen kokemus on niin voimakas, että se muodostaa sen koko meidän todellisuuden kuvan. Se muodostaa meidän suojamekanismit. Se vaikeuttaa sen hyvän vastaanottamisen, koska sitä hyväksyntää on pitänyt aina ansaita, lepo pitää ansaita, niin nautinto, kivu sekoittuu, ne käyttää samoja hermoratoja. Ja silloin, kun me ollaan tunnettu sitä hylkäämistä, niin meillä ei vaan ole sitä kapasiteettia meidän hermostossa, meidän aivoissa kannatella loppuun sitä, mikä jää kehoon, ja me ei olla saatu siihen säätelyapua. Lapsi tarvii aina aikuisen säätelemään tunnetta, niitä vaikeita tunteita. Eli ne kaikki jännitykset jää muistin jälkeenä, vaikuttaa meidän mitokondrioihin, joka on meidän solutason niitä energiavoimaloita, mitkä varastoi energiaa. Se vaikuttaa, miten ne varastoi vaan energiaa. Ja sitten me ollaan ylikulutustilassa. Meidän faskiat, siellä on hermopäätteitä, meidän hermostoon kuljettama tieto kulkee myös faskioiden kautta. Ja ne alkaa supistamaan, suojaamaan meitä. Se on se kiristys, se on se painontunne rinnassa, se on se hartiakipu, se on se jalkojen ja selän kipu. Ja tämä on myös sitä meidän vanhenemista. Että jos me ei pureta tätä, niin se supistaa ja supistaa ja supistaa. Koska trauma ei purkaannu itsestään. Se on piilevä, se on pysyvä ja se on itseään toistava. Sukupolvelta toiselle. Meidän elämässä toistetaan niitä kaavoja. Ja se aina vaan voimistuu. Että kun puhutaan, että ennen oli paremmin ja nyt on näin, niin siinä saattaa olla jotain perää tämän trauman kannalta katsottuna. Se voimistuu. Ja se häpeä estää meitä myös vastaanottamassa ilman ansaitsemista. Eli se tunne jää vajaksi, koska keho-mieli-yhteys. Me tarvitaan enemmän. Me tarvitaan siihen kemiallista apua, tai sitten me haetaan siihen kaikkea, niin kuin esimerkiksi rakkaus sekoitetaan siihen, että keho on maailman niin kuin mahdollisimman vahvassa kiihottumistilassa, mikä yleensä merkkaa jonkun tason vaaraa. Mutta koska meidän tunneviritykset on sekaisin kehossa tämän jatkuvan selviämistilan takia ja sen kroonisen häpeän, niin me sekoitetaan se tunne siihen vaikka rakkauteen. Ja niin. Sitten se on myös riippuvuus kortisolista, stressistä, kiireestä. Kuten sanoin aiemminkin, niin se antaa sitä merkitystä elämään. Se on myös riippuvuus hyväksynnästä. Ja sitten kun tapahtuu jotain, niin koska ei ansaitse, niin siellä liittyy myös se pelko, että menettää tämän hyvän. Joten se käynnistää suojausmekanismit, kuten itsesapotaasit. Mulla on nyt tosi hyvältä tuntuva suhde, ei, mutta se on tylsä, mä lopetan tämän. Lottovoittajat menettää rahansa. Keskimäärin 70-80% 80% 70-80% lottovoittajista menettää rahat alle 5 vuodessa.
Tämä on se mekaniikka siinä taustalla. Ei tyhmyys. Mutta kaiken voi onneksi oppia pois. Eli hermosto on plastinen. Kaikki, mitä hermosto on oppinut, voi oppia uudelleen. Ja ennen kaikkea se poisoppiminen. Siitä, että en mä olekaan vääränlainen. Se kokemus ja se tunne. Ja se hermosto ei ole pysyvä, se on muokkautuva. Meillä on vielä tämmöinen hauska harhakäsitys siinä, että se oppiminen on jotenkin lapsena nopeinta, kun yleensä lapsi niin kuin, tavallaan omaksuu ympäristöä, kopioi. Se lapsella ei ole vielä kehittynyt niin looginen ajattelukyky, arvioimiskyky, mitä aikuinen pystyy taas oppimaan, missä se voi tiedostaa, verrata menneeseen. Se ei enää vaan kopioi, vaan se oikeasti oppii. Mutta 40-luvulta jo tämmöinen lausadus, nervous cells that fire together, wire together. Ja tämä on se oppimisen alusta. Ja toisinpäin sitten niin kuin nervous cells that don't fire together, don't wire together. Eli se on poisoppiminen. Jos me lakataan toistamasta jotain asiaa, niin pikkuhiljaa sen hermotus häipyy. Ja sitten toiston kautta me voidaan rakentaa uusia hermoratoja. Tässä on sen tavallaan neuroplastisuuden idea. Ja tässä on esimerkiksi meidän neurotransformaation valmennuksen perusta. Mutta että me päästään siihen tilaan, että me voidaan lähteä keskeyttämään niitä opittuja tapoja, ajatusmalleja ja kaikkia muita, niin meidän pitää oppia ensiksi hermoston säätely ja kannattelukyky. Ja näillä asioilla me aloitetaan se meidän valmennus. Eli jokainen hetki, kun keho saa tuntea turvaa, iloa ja hyväksyntää, kirjoittaa uuden rivin koodiin, niin silloin me opitaan tuntemaan turvaa, nautintoa ja myös meidän kokemus itsestämme muuttuu. Eli häpeän tuolla puolella on nautinto ja yhteys. Ne nautinto ja yhteys ei ole palkintoja, vaan ne on elintärkeitä asioita meidän hermostolle, meidän keholle, jossa keho voi löytää sen tasapainon. Se on tärkeää siitä, että meidän kehon tasapainossa meidän hormonitoiminta, meidän ruoasulatus, meidän uni, lepo, aineenvaihdunta, immuunijärjestelmä, meidän harkintakyky, ajattelukyky, empatia, kyky rakastaa itseämme ja muita, tehdä hyviä päätöksiä, eikä olla vaan reaktiivinen, nämä kaikki asuu siellä. Siellä sinä vaan olet kerta kaikkiaan paljon fiksumpi. Vaikka nytkin olisit fiksu, niin siellä sä vasta ootkin. Ja oota vaikka, että miten niin kun se oppiminen muuttuu helpommaksi, kun sun etuotsalohko on aktiivisempi kuin sun mantelitumake ja limbinen järjestelmä. Niin sitä ennen kuin tämän niin kuin tavallaan tuntee, niin ei voi oikein ymmärtää edes, mikä se ero on sillä. Ja nämä aktivoituu ventraalisessa vakuuksessa, mutta meidän pitää ensiksi purkaa se aiempi ohjelma sieltä ennen kuin me päästään siihen tilaan. Ja jos tämä vielä kuulostaa vieraalta, jos nämä hermosto, esimerkiksi polyvakaalinen teoria ei ole tuttua, niin ajattele vaan hetki omaa elämääsi. Jos näin resonoi, niin mä oon oikein onnellinen sun puolesta, koska silloin siellä täytyy olla jo turva hermostossa. Mutta jos se elämä ei näytä ei hyvältä, ei tyydytä, tuntuu vieraalta, on paljon selittämättömiä tai jopa lääkäreidenkin selittämiä oireita ja muita. Mutta mä haluan myös muistuttaa, että oireyhtymät ja mitäs kaikenlaisia diagnooseja annetaan, niin ei välttämättä tarkoita mitään muuta kuin tietoa siitä, että siellä, että joku ei toimi tasapainossa, mutta sen alkuperää ja juurisyytä ei osata yhtään selittää. Ei ymmärretä, että kehon tila, ei lääketiede käytä semmoista sanastoa kuin, että mikä sun kehon tila on. Onko siellä ventraalivagaalinen tila vai onko siellä dorsaalinen aktivaatio. Ei ne ymmärrä, että se on ihan eri asiat. Miten meidän keho toimii, mitä se priorisoi. Ja nämä on molemmat tosi tärkeitä järjestelmiä, me tarvitaan tämä kaikki. Mutta ei yhteiskuntaa, ei sitä häpeäjärjestelmää, missä me jatkuvasti eletään tilassa, missä meidän pitäisi olla vaan hetkellisesti ja vain silloin, kun meitä uhkaa joku vaara. Mutta jos se meidän keho toimii niin kuin auton viallinen harjoitusjärjestelmä, eli se hälyttää kaikesta ja siellä ei kykyä palautua.
sitä, ja se kokee itse asiassa koko vaan maailman hyvin uhkaavana, koska minä olen vääränlainen. Niin se elämä jää elämättä ja se on kivuliasta. Se muutoskin se on pelottavaa, mutta se ei ole lähellekään niin kivuliasta kuin se heräämättä eläminen. Eli nautinto on häpeän neutralisaattori ja se oppii, että on turvallista olla elossa, on turvallista olla näkyvä omana itsenään. Se yhteys ei korjaa häpeää, vaan häpeä tunteena kyllä jatkuu ja se on oikein hyvä tunne. Mä tykkään siitä, kun mä tunnen häpeää, joka kertoo mulle, että hei Tanja, nyt voisit pyytää anteeksi. Me taisi mennä liian pitkälle. Mutta se tekee sen turhaksi. Koska enää se kokemus ei ole sen jälkeen itsestä, että musta on jotain vikon. Ja triggerit, glimmerit, polyvakaalinen hermosto. Hermosto lukee maailmaa ei ajatusten vai aistisignaalien kautta. Ja jokainen hetki aktivoi hermostossa joko uhkasignaalin tai turvasignaalin. Ja se triggeri siirtää hermoston puolustukseen. Puolustusjärjestelmiä taistele, pakene, miellytä tai jähmetty. Ja mitä pienempi sietoikkuna meillä on, ja se riippuu nimenomaan siitä hermostosta, niin sitä välillä se on niin pieni, että se vaan tuntee ikään kuin nämä erilaiset suojamekanismit ja vaihdellaan niiden välillä. Ja me ei päästä ikinä siihen semmoiseen tavallaan siihen lepotilaan. Mutta me voidaan sitten käyttää esimerkiksi, kun me lähdetään hermostotyöhön, ja te varmaan tiedättekin tunteen, mitä kutsutaan glimmeriksi, jota vaikka tuntee, kun on kesälomalla eikä ole kiire mihinkään ja saa vaikka istuskella saunan jälkeen siinä laiturilla ja katsella, kun linnut kalastaa ja kaikki on maailmassa just silloin hyvin, kaikki on turvassa. Ja silloin se niin kuin aika pysähtyy. Niin se on glimmerihetki. Niitä on paljon pienempiäkin, mutta se on ventraalisen vakuksen aktivaatiotila. Turvan yhteyden läsnäolon tila. Silloin loppuu kiire, silloin loppuu myöskin se tunne, että eletään ikään kuin siellä omassa päässämme ja siellä vaan maailma aukenee. Eli ja se, mihin tämä niin kuin hermoston työ ja trauman purkutyö johtaa, on siihen, että me eletään vaan paljon enemmän siinä ajassa sellaisena. Ja se vaikuttaa myös siihen esimerkiksi, miten aikaa koetaan. Siihen, että onko se kiire vai ei. Onko jatkuvasti. Se ei tarkoita, että siellä ollaan koko ajan. Kyllä normaali ihminen tuntee päiväaikana välillä enemmän sympaattista aktivaatiota, kiirettä, jopa stressiä. Mutta esimerkiksi itse en enää, kun mä joudun pitkäaikaisesti kokemaan stressiä, niin se on niin sietämätöntä, että mä en ota sitä vastaan ollenkaan. Mä en suostu siihen. Ja tavallaan, että jos joku vaikka jatkuvasti kokemaan stressiä, niin mä pystyn laittamaan siihen aika hyvin rajat ja reagoin siihen aika voimakkaasti myöskin, koska minä en enää kykene tekemään itselleni sitä, että mä eläisin sitä elämää, mitä mä oon ennen elänyt. Eli molemmat näistä kertoo hermostollisesti, missä olet ja eivät missä minun pitäisi olla. Ja kun se triggeri siirtää hermoston puolustukseen, niin monesti kun meillä on se traumatisoitunut hermosto siellä, niin tämä toimii aivan liian helposti ja se reaktio on aivan liian voimakas. Et me voidaan joskus ihmetelläkin, että tämä oli ihan pikkujuttu, miten tähän tuli näin niin kuin vahva reaktio. Se on hermoston reaktio. Ei se tiedä, niin kuin mitä oikeasti tapahtuu. Se vaan toimii muistojen pohjalta. Ja polyvakaalisesti häpeä on tila, jossa yhteys katkeaa. Hetkellisesti voi olla sympaattinen, paniikki, punastuminen, halu kadota, mutta kroonistuessaan siitä häpeästä tulee dorsaalinen aktivaatio, eli se lamannustila, missä keho vetäytyy, lamantuu ja hermosto suojaa meitä tuntemasta lisää kipua. Mutta se hermosto toimii myös toiseen suuntaan, eli kun me koetaan vaikka lämmin katse, hyväksyntä, vaikka äänen avulla kosketus, se rauha, se lähettää ventraalisen vakuksen kautta viestin meille, meidän keholle, meidän aivoille, koko järjestelmälle. Hei, kaikki hyvin, maailma ei olekaan nyt vaarallinen. Ja silleen me palataan häpeän toisessa puolelle. Ja
tämmöistä kokemusta tietoisesti lähteen toistamaan, niin me pystytään oppimaan, me laajennetaan sitä meidän hermoston sietoikkunaa ja aletaan oppia säätelemään meidän omaa hermostoa. Se ei ole tietenkään näin yksinkertaista ihan, mutta ei se nyt äärettömän vaikeatakaan ole. Ja me käytetään siihen erittäin luonnollisia keinoja, kuten hengitystä ja pientä liikettä, yhteyttä, meidän mielikuvitusta. Siihen ei tarvita laitteita, eikä lääkkeitä, eikä oikeastaan yhtään mitään, muuta kuin itsemme. Eli ventraalinen aktivaatio meissä, nämä on kaikki meidän autonomisen hermoston haaroja. Ventraalinen on turva, yhteys, läsnäolo, sympaattinen tila, hälytys, taistelu ja pako. Dorsaalinen on vetäytyminen, häpeä ja lamaantuminen. Ja näistä ventraalinen, dorsaalinen on vakuksen toisia eri haaroja ja ne on osa parasympaattista autonomista hermostoa. Sympaattinen on sitten autonomisen hermoston se toinen puoli, aktiivinen puoli. Huppis. Eli nautintohermoston lupa olla elossa, kun keho saa kokea mielihyvää ilman tuomiota. Se häpeä menettää voimansa. Ja häpeä vastavoima on uteliaisuus ja neurotransformaatio. Se häpeä ei katoa analysoimalla, vaan uteliaisuudella kehon kieltä kohtaan. Uteliaisuus on ventraalista säätelyä. Mitä minussa tapahtuu? Mitä tämä tunne haluaa kertoa? Ja se neurotransformaatio tarkoittaa sitä, että kehon oppiminen uuteen turvatilaan syklisen toiston, yhteyden ja nautinnon kautta. Muutos on hermostollinen, ei moraalinen. Ja se uteliaisuus avaa sen yhteyden, mutta me tarvitaan, että se uteliaisuus kunnolla meissä aukenee, niin me tarvitaan siihen se pieni sietoikkuna, se kannattelu, se edes pieni turvan kokemus. Eli siinä hetkessä, kun häpeä saa tulla näkyväksi ilman tuomiota, alkaa se transformaatio. Siksi se hyväksyntä on lähtökohta, ei sitten kun. Häpeän tuolla puolella on elossa oleminen, nauru, halu, ilo, yhteys, näkyvyys, luovuus, uteliaisuus, rakkaus ja autenttisuus. Se, missä me oikeasti värähdellään meidän kaikkein korkeimmalla taajuudella. Ja siellä se eläminen ei vie energiaa, se tuottaa energiaa. Ja se voi olla, monen mielestä se on se elämän tarkoitus. Niin minunkin. Ja se ei häpeä ei katoa, koska se ei vaan enää ohjaa. Ja se häpeän tuolla puolella on se ihana keho, joka muistaa, että hei, minä saan olla just tässä, just tämmöisenä. Ja se on aivan mahtava fiilis. Joo, seuraavaksi me tutustutaan meidän kiintymysmalleihin ja katsotaan, miten sen turvattoman kiintymysmallin voi ansaita tämän prosessin kautta turvalliseksi. Kiitos, kun kuuntelit.